Pyykaakone. Muistan kuinka hiivimme ylös vuokrahuoneeseen. Älä herätä mummoa, sä sanoit, jätä kengät eteiseen. Ja sä keitit meille teetä itämaisen tapaan. Uskotko yliluonnolliseen, sä kysyit, uskotko telepatiaan. Tähtilampun naula siinä sängyn laidalla, kun me kerran suudeltiin, oi mä uskon ihmeisiin. Kuuntelimme viestejä radion kohinasta ja koitimme siirtää pöytää ajatuksen voimalla. Seinän takana mummo jatkoi yskimistään. Meillä oli yli aistit, hän ei kuullut yhtään mitään. Tähtilampun alla, siinä sängyn laidalla, kun me kerran suudeltiin, oi mä uskon. Käsivoiteesi tuoksun, kai tunsin jostain leijailleen. Vai tapahtuiko kenties jotain elämä suurempaa? Muistatko kun leikimme telepatiaa? Tähtilampun alla, siinä sängyn laidalla, kun me kerran suudeltiin, oi mä uskon ihmeisiin. Tähtilampun alla, siinä sängyn laidalla, kun me kerran suudeltiin, oi mä uskon ihmeisiin. Yes, kiitos. Kyllä. Hei, sehän kuulosti hyvältä. Juhu. Toi on kyllä